Suomessa. Missä se on ollut tehtävä, mutta nyt se on Suomessa. Tapio Multa on käsissä muuttunut. Ja näin tulee. Nämä kaudella paljon tekniikkapuolesta kärsinyt sarjan elämän Juha Rinkan. Tulee Harri Hokkanen, Liemeskoinen liippaaja. Ja harjoittelija koulutuksessa ei voimaan mitään. Ja yhtään mitään. Ja valitettava osuma aitaan ja ajoloppu siinä, mutta tulosta. Kielitaito on ja ammattikin on. Laukkalasta. Ja näin tullaan viimeinen mutta. Ai kun oli lähellä siinä. Nyt ei oo mun mielestä ihan uusin niin kirurgitarkkaa liiraillaan Mikko Viitalalla kuin tarkan ajan spesialisti Harri Hokkanen. Oi. Omaa suorituksensa suhteellisen vähän sporttimpia. Vaasasta pojat Restallaan. Mukavan näköistä. Kun Janne Leinonen pitää niskaninsa kanssa niin kovaa meteliä, että ei kuulu. Käydään kohta läpi, että minkä näköisiä Entri Hokkila. Ja näin hipaistaan. Tässä tulee ensimmäinen mutta edellä linjalla. Sieltä yliopisto edustaa takaflipping pointti. Nyt mennään hyvin seinän vierustaan ja katsotaan Andersson Keijolta kuinka hyvin viimeinen mutta ai. Ja näin. Oi. Langistimi Mika Kivi tulee todella näyttävää linjaa. Todella näyttävää linjaa. Aivan renkaassa on turhaa pitää antaa niistä mennä pois. Pikku pyörittelyt Mika Kiven osalta. Näin vilkutellaan yleisölle. Ei sitä kukaan näe, että Mika vilkuttelee, mutta siellä se käsi heiluu. Oi! Se on vissiin aika selkeästi siinä. Ja näin tullaan. Kylti edellä ja Mikko Viitala pyörähtää. Ai. Tulee Harri Hokkanen edellä. Pienettömällä kulmalla Hokkanen tulee ensimmäiseen mukaan. Ja aivan renkaita hipoin koko suorituksen. Ja takaisinpäin. Ei oo helppo paikka tuomaristolla. Enempää. Ja näin tulee aivan käsittämättömiä suorituksia. Nämä kaksi muusta puhuvaa Nissania tekevät. Ei oo tuomaristolla ihan hirveen helppo. Jekka tuolla lähellä. Juha Rintanen ei ihan hirveästi päässyt karkuun Tapion murtoota. Ja näin on ainakin ensimmäiset kaksi. Ja laitoitte koneet turhaan pois, että ajetaan vielä kerran. Näin se on! Ajoneuvo nousee! One more time! Mikkosen hiostaa tuota. Näin! Paparinen auto perässä. Näin Harri Hokkanen, Janne Leinonen. Ja tuossa Hokkasen. On toi! Snowhorvat aika kohdillaan ja näin Harri Hokkanen ja Janne Leinonen omat suorituksensa tehneenä. Tällä kertaa kävi näin. Voittaja tulee Liemestuoreelta, hän on Harri Hokkanen! Kyllä!
kesken ja